Se on vesipussi.
Mikä sukunimi? Maalivahdi. Joku kasi, se on meillä varmaan täällä. Aika nuhlihan siellä. Täällä on sokea tuomat saatana.
Pakki näyttää sitten.
Oliko se 3+10 vai mitä? Joo, kyllä. Yes. Ihan pieni hetki. Ihan pieni hetki. Se on meidän vakiliikkeelle.
sen verran itseluottamuksen urassa, että sanoin, että vielä paljon.